Tervetuloa tutustumaan Suomen hammaslääkäriseura Apolloniaan ja tänne Boulevardin toimistolle. Minä olen Milla Tanskanen, yksi Apollonian koulutuskoordinaattoreista. Apollonia on täydennyskoulutusorganisaatio. Meidän tavoitteena on järjestää hammaslääkäreille riippumatonta täydennyskoulutusta, tukea alan tutkimusta ja välittää tutkittua tietoa esimerkiksi käypähoitosuositusten ja hammaslääkärilehden kautta. Opiskelijoille Apollonian toimiston työstä näkyy ehkä selvimmin koulutukset ja tapahtumat. Tämän tieteellisen seuramme perusti hammaslääkäri ja lääkäri Matti Äyräpää jo vuonna 1892. Hän halusi, että kollegat voivat jakaa tietoa toisilleen, ja se on edelleen toiminnan juju. Vaikka kandeilla on perusopinnoissa tekemistä riittämiin, voi joitain asioita tulla syventämään myös Apollonian koulutuksiin. Luentokursseille, webinaareihin ja jaostojen tilaisuuksiin on varattu paikkoja myös opiskelijoille. Apollonialla on varsin kattava lista video- ja verkkokursseja, ja niille voit osallistua silloin, kun itsellesi parhaiten sopii. Apollonian kurssit löydät netistä ja myös hammaslääkärilehdestä. Suuret tapahtumat, kuten hammaslääkäripäivät marraskuussa ja Apollonia symposium maaliskuussa, tarjoavat luento-ohjelman lisäksi aikaa tavata tuttuja ja tutustua alan näyttelyyn. Apollonialla on yhteinen opiskelijaohjelma Hammaslääkäriliiton kanssa. Järjestöt menevät ehkä hieman sekaisin, ainakin aluksi. Mutta suurin ero on se, että Apollonia on täydennyskoulutusorganisaatio ja liitto puolestaan työmarkkina- ja edunvalvontajärjestö. Opiskelijaohjelman tarkoitus on puolestaan tutustuttaa opiskelijat vuosikursseittain järjestöjemme toimintaan ja etuihin. Apollonian yhdistys, jota johtaa hallitus ja puheenjohtaja. Ylinpäätäntävalta on jäsenistöllä. Apollonian opiskelijajäsenenä pääset mukaan koulutuksiin ja tapahtumiin. Voit hakea apurahoja ja uutiskirjat pitävät sinut kärryillä ajankohtaisista asioista. Apollonian liittymismaksu on 15 €, mutta muuten jäsenyys on täysin maksuton opiskelijoille. Mukaan kannattaa siis liittyä heti ensimmäisestä vuodesta lähtien. Tervetuloa mukaan toimintaan!